Hieno Timosen pysäytys ja Entikosen Salo ehtii ja rynnistää väkisin sieltä niin kuin leijona pitääkin. Ja koukkii itsensä vetopaikkaa. Ei, mikä veto! Ei, mikä veto 3 pelaajalla! Sami Salo räjäyttää sellaisen pommin, että Rick Di Pietro katselee taakseen, että mikä siellä värisee. 12.01 pelattu ottelun ensimmäistä erää. Suomi tekee 3 pelaajalla 2-0 maalin. Sami Salon armoton tykki. Ensin hyvä katko siniviivalta ja katsokaa tätä etenemistä ja katsokaa mikä laukaus sieltä tulee. Yhdysvaltalaismaila auttaa sitä vielä vähän, että se saa siitä niin sanotusti liitoa. Schneider huolimattomasti puolustaa ja Salon kanuuna puhuu sieltä sellaista kieltä, että peli on Palasportissa Suomelle 2-0 Sami Salo maalin tekijänä, mutta vielä on 4-3 vastaan vyörytystä tulossa. Siinä Vancouverin miehen ensimmäinen maali tässä turnauksessa, 4. maali maajoukkueessa ja 40. maaottelu. Loistava kiekoriisto omalla viivallaan ja sitten mikä laukaus